Hot Dog Challengein isä on Jukka Kuosmanen. Terve Jukka. Morjes, morjes. Kerro vähän, mistä tämä hotdogien syöntikilpailu on lähtenyt liikkeelle? No se on oikeastaan meidän yrityksen peruja. Meillä on tuommoinen hotdog-grillejä ketjuttava yritys ja totta kai siihen sitten kun näkyvyyttä haetaan ja muuta, niin tämmöinen hotdogisyöntikilpailu istuu hyvin. Mm-hmm. Amerikan malliahan siinä on vähän tietysti haettu, että Amerikassa tämmöiset kilpailut on aika isojakin kilpailuja. Joo, meinasin just sanoa, että miten niin vähän Amerikan mallia, että aika paljon. No aika paljon joo. Kyllä. Huomenna on siis edessä finaali, eli tässä on aiemmin syksyllä ollut jo alkukarsintaa ja semifinaalia. Joo, meillä on oikeastaan jo varmaan pari kuukautta sitten alkukarsintaa ja se oli silleen, että meidän grillillä alle 45 sekuntia, ketkä söi hotdogin, niin pääsi sitten mukaan semifinaaleihin ja sen sai myös syödä videolla ja lähettää meidän Facebook-sivulle. Ja sieltä sitten parhaimmat taisi syödä 23 sekuntia hodarin ja sitten meillä oli viime viikon lauantaina Lapinlahden torilla oli semifinaali, josta 7 nopeinta karsittiin nyt sitten finaaliin ja sen lisäksi vielä pitää kertoa tuossa sen karsinnan jälkeen, niin yksi kaveri kysyi, että jos hän syö hodarin alle puolen minuutin, pääseekö mukaan. Me ei niin helpolla laskettu. Me sanotaan, että syöt 2 alle minuutin, niin pääset vielä finaaliin. Ja se söi 43 sekuntia. Eli siellä on ihan nopeita syöjiä. Kyllä, se alkaa kuulostaa aikamoiselta ahmimiselta. Siinä ei paljon kerkiä niin kuin makua maistella. Ei siinä herrastella kyllä, että se on siinä nieleksitään. Nyt meillä on vielä oikein tämmöinen julkiskin siellä finaalissa, että on toi broileripyörykkämies Jari Toiminen, joka söi 100 broileripyörykkää 25 minuuttia 19 sekuntia ja se teki uuden maailmanennätyksen tuossa ennätystehtaassa, niin hän on myös tulossa huomenna sitten paikalla. No huomenna kun toi finaali on, niin miten se kilpailu etenee? Montako hodaria siinä on popsittava ja mihin aikaan vai minkälainen on tämä eteneminen? Joo, eli 9 kilpailijaa on paikalla, jos ei poisjääntejä tuu, ja 7 hotdogia. Eli me aloitetaan kello 14 ja syöminen alkaa noin varti yli. Laukastaan lähtölaukaus ja kaikki aloittaa yhtä aikaa ja syö 7 hotdogia. Ensimmäinen, joka aukaisee suusa ja se on vielä tyhjä, niin on voittanut 40-tuumaisen taulutelevisio. Teidän yrityksen nettisivuilla kerrotaankin, että tämä on vähän tämmöinen niin kuin positiivisen hullu tapahtuma. Oliko helppo löytää osallistujia? No alkukarsinnoissa oli tosi paljon aktiivisesti niitä syöjiä, mutta sitten semifinaaliin niiden kaikkien saaminen oli sitten jo vähän haastavampaa, mutta ei mahdotonta. Uskoisin, että ja sitten vielä ensi vuonnakin jatketaan ja ensi vuonna saadaan jo huomattavan paljon helpommin niitä. Onko kukaan heristellyt sormea, että ai tuo ruoalla leikkimistä? Eihän nyt 7 hotdogia vielä leikkimistä ole. Okei. Mutta ei pelkkää hodarin syöntiä, vaan hyvään tarkoitukseen myös kerätään rahaa. Joo, eli me koitetaan saada sen verran positiivisen hullu tapahtuman tosiaan, että uskotaan, että ihmiset tulee paikalle ja hyödynnettiin hyvän tekeväisyyden merkeissä sitä sitten, että sponsoreilta pyydettiin jokaiselta muutaman 10 senttiä ihminen, ketä tulee paikalle. Ja helpolla ei lasketa tietenkään niitä ihmisiäkään, että kävelytetään niitä noin kilometrin lenkki tai saa juostakin vaikka. Ja kaikki, ketkä kiertää semmoisen ensilumen ladun, se on noin kilometri tuossa Lapinlahdella, niin, ja saapuu takaisin stadionille, niin ne lasketaan ja sponsorit maksaa jokaisesta niin hyvän tekeväisyyteen. Eli meillä on noin €50 tulee per kävelijä hyvän tekeväisyyteen ja näillä rahoilla ostetaan Lapinlahden kouluille sitten urheiluvarusteita. Se kuulostaa hyvältä, eli tosiaankin niin kuin sitä enempi saadaan hankittua niitä varusteita sinne kouluille, mitä enemmän väkeä saapuu huomenna paikan päälle. Kyllä, eli noin 1000 henkeä me toivottaisiin paikalle, silloin saataisiin semmoisen vajan 2 tonnin potti sinne niihin urheiluvarusteisiin. Joo, ja siis miten se olikaan? Tapahtuma alkaa kello 14. Kello 14 ja Lapinlahden Mondo-areenalle. Ja kerro vielä, Jukka, mistä löytyy lisää infoa, jos ryhtyy varmaan miettimään. Helpoiten Facebookista löytää, eli facebook.comin kautta ja Chili Dog Grill on se meidän Facebook-osoite. Ei muuta kuin sinne vaan lisätietoja etsimään. Ei mitään. Kiitoksia ja toivotaan, että teillä on mukava, onnistunut tapahtuma huomenna. Kiitos paljon ja kaikille tervetuloa. Radio Savo.